Selän, hartioiden ja niskan hyvinvointia ajatellen on tärkeää, että nämä alueet saisi monipuolista ja säännöllistä liikuntaa pitkin työpäivää. Hyviä muistisääntöjä on muun muassa se, että liikkeiden tulisi tapahtua kaikissa eri tasoissa, eli etutakasuunnassa, sivuttaissuunnassa, kiertosuunnassa ja sitten yhdistää näitä kaikkia liikesuuntia. Sen lisäksi kaikkien nivelien pitäisi päivittäin liikuttaa niiden täydellä liikelaajuudella. Ja tämä liikeratahan on esimerkiksi olkanivelen kohdalla todella suuri, joka suuntaan sekä yhdistelmäliikkeellä. Unohdetaan siis pelkät pienet liikkeet, niillä on niin kuin oma tehtävänsä, mutta sen lisäksi haetaan täydet liikkuvuudet. Tämä ei tarkoita mitään pitkiä venytyksiä, vaan sitä aktiivisella liikkeellä käydään koko se liikekapasiteetti läpi, mitä kropasta löytyy. Katsotaan muutamia vinkkejä ja harjoituksia, mitä esimerkiksi voisi työpäivän aikana tehdä. Keppi on tosi hyvä apuväline sekä painoilla että ilman. Ja tänne kun se laitetaan hartioiden taakse, niin esimerkiksi kierroissa nähdään tosi hyvin, onko se liike symmetrinen, yhtä suuri molempiin suuntiin. Voidaan tietysti lähteä tekemään sitä vaikka selkä suorana täältä kallistuksia eteen samalla tehden kiertoja. Samoin täältä erilaiset perinteisestä keppijumpasta tutut harjoitukset on tosi hyviä ja mielikuvitus on varaja. Lavat olisi tärkeää saada liikkeelle ja yksi hyvä tapa on ihan kädet ylhäällä tehdä hartioiden ja lapojen kohotuksia. Tosi monilla työpäivän aikana lavat on siellä alhaalla ala-asennossa, täällä on hirveän venyttyneinä monet lihakset, toiset lyhyinä, toiset ylivenyneinä ja sen takia olisi hirveän tärkeää saada liikkeelle. Esimerkiksi työpöytää tai muuta tasoa vasten voi tehdä tällaista lapojen pyöritystä. Eli ensin mennään ylös, yläkautta taakse, lavat yhteen, alas, alakautta eteen, jolloin selkä pyöristyy ja uudestaan sama ympyrä. Toista kautta ilman muuta voi tehdä myös. Tämän harjoituksen voi tehdä myös ilman mitään tukipistettä tai tasoa, mutta olen huomannut, että monesti täällä on helpompi ottaa sitä yläselkää mukaan, kun sinnekin monesti tarvitaan enemmän sitä liikettä. Ja tärkeää on aina tehdä, kun teet pyöristyksen, niin tehdä sitten sinne se vastaliike. Ja sama kaikissa liikesuunnissa, aina se vastaliike sinne mukaan. Hartioiden pyörittelyt on yleisiä tietysti mitä tehdään, mutta niitä olisi hirveän hyvä tehdä myös tälle vuorotellen, vuorohartioilla, jolloin sinne yläselkä saadaan myös sitä kiertoa. Ja selässä monesti jotkut alueet on liikkuvampia, jotkut liikkuu huonommin, on jäykempiä. Yritä saada erityisesti se liike tulemaan sieltä kireiltä, jäykiltä alueilta. Monilla se tuppaa olemaan sitten yläselkä, kun siellä ollaan pitkiä päiviä istuttu ja oltu liikkumattomana. Mutta näillä ohjeilla ja noilla aikaisemmilla periaatteilla tai muistisäännöillä saat ihan varmasti tosi monipuolisen taukojumpan niin vaan halutessasi.